niin, terve! Se on Lakko täällä ja nyt tota... Anteeksi, että en ole tehnyt taas video vähän aikaa. Vaikka viikonloppukin oli, mutta se meni vähän toisessa merkeissä. Mutta amneesia jatketaan Silent Hallways. Hetkinen... Mitä tapahtui viime kerralla? Ei se ihan noin mennyt. Mutta mikä tämä paikka? Mitä vittua? Aivan, no niin. Eli... No johan valkeni, mutta selvä! Hei, saaks mä otan mukaan? Pieni kotka. Vaikka kuinka kaatuu se vodka, saat edelleenkin kauhee kotka. Mikä on? Kuka? Halo? Minä täällä vaan. No olen lukossa sitten. No totta. Mitä? No ei kai sinä auta, kun mennä etsimään avainta. Ei oo mato alla. Sen mä oon jo oppinut, ettei siellä ole ikinä mitään. Ja täällä on yksi ovi. Wow. Alappo! I know what hunts you. As long as you rough me. No, mitä? Taulujen takana. No, kaapissa. No, oven takana. Täh! Lukossa seki. Kyllä täällä on oltava avain jossain. Täällä on oltava. Siellä on yksi taulu. Hatsapaa! Minä tiesin. Ja nyt mennä! Mä fuk! Fuk. Mitäs mä oonkin ajattelin tehdä, hä? Hei, turpa kiinni. No venaillaan täällä hetki. Vai venaillaanko? Vai pistetäänkö... vähän actionia tähän peliin? No, not today! Ei tänään actionia, kyllä mulla on... Ei sitten. Ei vielä. Ei vielä, mutta kenties nyt. Älöjää! Mikä mulla on hidden key? Tässä on double on it. I don't know where to do my delete. Neither do I. Koittaisinko sä tota lähtee vaikka menee? Siis... Et sinä vaan tuo makee. Nyt se lähtee. Kiitos. And now we shall continue. The show must go on. Eli... olisko tänne? Mitä? Mitä? Jaa, selvä. No minne se yksi jätkä hävisi sitten? Älä ole täällä. Minäkin höngi. Mitä? Your sanity is dangerously low. Take a sanity potion, take a laudan potion, take another sanity potion. Nice flippi. And we burn the chair. And we burn the flowers. Ei kun plants. No päästäks me helvettiin täältä? Eipä tietenkään, ei vietä. Jaa. Blood list that in... into that room, this can't be good. Hello! No sinä oot valmiina ottamaan takaapäin. No minä en oo. Ei tänään. Eihän mä tonne näe. Hetkinen. Ei mitään. Ja nyt mä saan nostettua tätä. Saapas! Vaikka mä oon sen päällä. Tämähän on yhtä loogista kuin... Tämä... Tää ei voi tietää hyvää. Minecraft näki... Oh shit, I have to hide! Mene nyt! Mitä vittua toi oli? I have to
to hide. Miks se käski mua piiloutumaan? Tämä on jokin huijaus, minä tiedän tämän. Tuota niin, terve! Älä tule tänne. Lehti pois. Ei meillä ole ongelmaa. Mistä? Hei, mitä? Mennään minne vaan. Meitä makeet ei voi saavuttaa. Lähde nyt jo vittuun makevaan. Älä hakkaa sitä ove vaan päästä mut pois. Ei tässä oo mitä järkeä, minne vaan. Vittu liiku siellä. Tapa mut jotenkin. Seinä läpi. Wallbang. Anna mennä. Wallbang. Ei. For fuck's sake. Miten se vaan alkoi yhtäkkiä hakkaa tätä? Väistä sitkö? Mitä? Väistä! Ovi auki. Tossa sulla on rumaa naama. Noniin! Päätäkö mä nyt? Hei. Väistä vielä, vähän vielä. Vähän vielä. Terve! Kerrankin nähdään ihan kasvot tosta. Hyi vittu sua, mä en sua panis. Ei ku mitään. Noni! And here we go! Here we... Ui vittu! Nyt me mennään! Väistä! Ei nyt jumalauta. Väistä! Okei, vitun läski. You have to carry on. No, you have to move, bitch! Get out the way, bitch! Get out the way! Helvetti pääse etenemään tässä storissa, kun käy tollaan. Mitäs mä nyt tein? Mitä minä nyt tein? Mitä mä sain? Main castle key! Hetkinen! Pääsenkö mä vittuun? Yeah! Oh yeah! Yeah! No ei loading. Miksei luette end? Hello. And farewell. Hello. Miks pitää olla main? Hello! And very well. Hello. Don't follow me, please. Don't follow me. Hello. Howdy ho. No tuota nee. Punaista valoa kohti. Niin. Punaista valoa. Minä näen öljyä tuolla, kyllä. Kyllä. Koska mulla on iso kultakello. Hei. Teet. Paras läppä ikinä. Hetkinen. Aivan. Velekome. Thank you. Nice to see you. Mitä? I said nice to see you. Mitä? I want to get the fuck out. Mä en tiedä, miksi mä sain hälyttömät kylmät väreet tosta. Ei se mitään. Jatketaan. Hello. Don't follow me. Älä seuraa, koska mulla on omaakin seuraa. Noniin. Se hävisi se jätkä. No mitäs meitä löytyy täältä? Pari selliä. Koska mä enää köllistän kaikki muijat. Hei, täällä ei ole mitään. Oliko tässä mitään järkeä? Tossa oli järkeä. Tässä taas ei. Take another... Step... Take another step tonight. Cause we gonna feel alright. No mitään. No mit... AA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 A
akselit. Hetkinen. Is that you? Mitä ne huutaa siellä? Is that you, my lover? Huh? No, it's not. Mitä se kilistelee siellä? Kilisee kulkuun se. Ei! Nyt ihan ääneti. Ihan vitun ääneti. Ole hiljaa. Ole hiljaa. Aivan hiljaa. Tämä matka käy. Vitun hiljaa. Vitun hiljaa. Noni. Mä luulen, että se häippäs. Mutta mennään aivan hiljaa, aivan hiljaa. Kyykyssä, amnesiassa, iltaisin hengaillaan, lyhtyen valossa, makeja, me karkuun, juostaan. This note is written in blood. He who walks behind the wall, he who sees all, he which our servant will be, enough of you, buddy, and shout to you. He's watching you. No, he's not! Tervo! Hei hei! Ei! Nyt kunto ei saa pettää, nyt kunto ei saa pettää. Kumpi on vietetä terkamme teisukin? Vasemma, aina vasen kätisellä tehnyt kai. En ole. En ole, kyllä mä oon oikee kätin. Ei! Juokse! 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 Älkää lyökö! My servants will get you! Ovi auki, ovi auki, ovi auki, ovi auki, ovi auki, ovi auki, ovi auki! Congratulations! You managed to escape and live another day. This brings an end to silence always. I hope you enjoyed this custom story. I know I had fun creating this. Vittu badass! Mitä vittu? No mutta joo, taas yksi custom story vedetty läpi. Jättäkää like, kommentteja. Jättäkää vaikka kommentti, että mikä custom story on syvää seuraavaksi. Subatkaa, ja se olisi muuta kuin sitten nähdään seuraavassa videossa. Se oli Lakko täällä, ja minä kiitän, kun katsoitte. Terve!